Hei, mä halusin tulla jakaa jotain ystävyydestä Jeesuksen kanssa. Mulla on ollut nyt muutama vuosi, kun mun on ollut vaikea luottaa tunnetasolla, että Jumala on hyvä. Ja vaikka mä sen onkin järjellä tiennyt. Ja se johti siihen, että mä muodostin muurin Jumalan ja mun välille. Muutama viikko sitten mä olin Tampereella nuorten illassa, jossa yksi tyttö koki, että sen nuorten illassa on ihmisiä, jotka on muodostanut muurin itsensä ja Jumalan välille. Ja että Jumala haluaisi murtaa sen muurin. Tällä viikolla se sitten tapahtui mulle ja sen seurauksena mä sain kokea Jeesuksen rakkautta. Amen. Sellaista mä oon kokenut vuosien aikana. Ja sit mä sain kokea uudella tavalla, että Jeesus on mun ystävä. Ehkä sulla on ollut monta vuotta, että sä et ole kokenut Jeesusta sun ystäväksi tai et ole ikinä kokenut. Joten mä haluan rohkaista sua antamaan Jeesukselle mahdollisuuden, että hänestä voisi tulla sulle ystävä. Raamatussakin sanotaan Jaakobin kirjeessä 4. luvussa ja jakeessa 8. Lähestykää Jumalaa, niin hän lähestyy teitä. Kun me lähestytään Jeesusta, niin siitä seuraa aina hyviä asioita. Kun mä uskasin ottaa sen askeleen Jeesusta kohti, niin mä sain kokea rakkautta. Ja mä koen, että täällä on joku, jolla ei ole ollut paljonkaan ystäviä elämänsä aikana. Mutta Jeesus haluaa tänään sanoa sulle, että hän haluaa olla just sun ystävä. Kiitos. Vaihtoi kruununsa häpeän heikkouteen. Läpi haavojen henkäys viimeinen. Kaikki toivo ristinmuotoinen rakkaus, kannoit kaikki kipumme. Jeesus veresi voimasta kiitämme. Ristinmuotoinen rakkaus, kärsit rangaistuksen. Jeesus armosi vallasta laulamme. Jeesus armosi.
Rangaistuksen.